Ja sitten minä sanon muutaman sanan tästä meidän työkalusta. Tämä on semmoinen, minähän olin Oulun yliopiston professorina semmoinen 10 vuotta. Ja minä sain tuota tekeksiltä rahaa. En tiedä, itseään ei saisi tilata sanoa tuota kehua, mutta tuota mun vaimo suuttuu varmasti, kun mä nyt vähän kehun siitä, että katsokaa se tekes. Myönsi mulle ison rahan tehdäkseni tämän työkalun. Ja tuota, tekeksin johtaja sanoi, että se johtuu siitä, että Yliluomalla on tietotekniikan professoripätevyys. Minä sain sen Tampereelta, kun hain sinne tuota, sain tosin toisen paikan, mutta kuitenkin sain sen pätevyyden. Ja siitä oli se hyöty, että mä sain tekesrahaa tämän tekemiseen. Ja tämä on hyvä kato, ei ole niin kauan paljon kehua, kun oli vaan toinen paikka. Tosin minä olin tehnyt kuulemma eniten tutkimusta, mutta oma mies sen paikan sai. Nyt minä kerron ihan nopeasti vaan tuota, minkälainen tämä meidän työkalu on. Siis tämä on semmoinen nettityökalu, jossa tuossa voi olla PowerPoint, mutta siellä voi olla mitä tahansa, että voidaan syöttää mitä esitetään. Ja siellä on, tässä on opettaja ja tuolla on opiskelija. Ja tämä on siis luentosali. Katsokaa, täällä voi olla vaikka 5000. No minä tuossa vaan panin jonkun luun. Kyllä siellä voi olla 10 000. Tämä verkossa, siellä voi olla kuinka paljon tahansa. Minä olen ottanut tämmöisen kuvan, kun mulla oli tuommoinen vajaa 10 opiskelijaa. Ja siellä 3 sitten viittasi, että haluaa tehdä tuota kysymyksen. Niin tämä on semmoinen internettihän ei ole kaikkialla. Että esimerkiksi Afrikassakin on kauhean huonoa internetin kanssa. Ja sitten merellähän ei internet toimi ollenkaan. Että silloin pitää käyttää muita välineitä. No niin, mutta näkymiä. Että siis Lönnrot yliopisto ei saa valtiolta mitään tukea, koska rahallinen tuki edellyttää yliopistolain seuraamista ja silloin ei saa opettaa muuta kuin ilmaiseksi muita tämmöisiä verkko-opiskelijoita. Pannaanko tämä pois kokonaan? Ei tuota, ettei halua Lönnrotin kuvaa nähdä siellä, niin tuota. Hyvät naiset ja herrat, minä daamer och herrar, ladies and gentlemen, excellencies. Olemmeko vakaan kauneuden kehittämisen tiellä? Hyvä promootiotilaisuuden juhlaväki, mitä ajattelette kulttuurimme ja taiteemme nykytilan? Mitä kohta tohtoriksi promovoitava taiteilija Juhani Palmu ajattelee oman työnsä merkityksestä? På några minuter försöker jag presentera mitt scenario gällande relationen mellan konst och konstnär eller konstnärinna. Det är ingen enkel uppgift. Begreppen konst och konstnär, in English art and artist, används till och med ofta utan närmare eftertanke, som om det alltid vore en självklarhet i de många sammanhangen. I samtalen och dialogerna möts olika viljor och intressen. Men vi kan och vi borde även ha lika möjligheter att delta och vara kapabla att på ett objektivt sätt granska de olika argumenten.
ytterligare måste det, för att förädlingsprocessen ska bli möjlig och för att de bättre argumenten ska tvingas fram, finnas åsikter och synsätt som skiljer sig från varandra. Pohjanmaalla on löydettävissä ihmisen ja luonnon harmonia. Siellä maan lakeus on avara ja taivas suuri. Ihminen yhtä aikaa vahva ja pieni. Luonto ympäröi ihmisen sisänsä turvallisesti. Kaukana pelloilla ja niityillä näkyvät ladot johdattavat katseen suoraan maasta taivaaseen. Juhani Palmu on maalannut ja kuvannut niitä taitavasti. Pohjanmaan maisemia ei aiemmin paljonkaan tunnettu ja arvostettu muualla Suomessa. Merkittäviä poikkeuksia löytyy esimerkiksi jo 1800-luvulta, kuten akateemikko Adolf von Becker, joka kuvasi myös Pohjanmaan luontoa ja ihmisiä taitavasti. Pohjanmaa on merkittäviltä osiltaan raivattu viljelykseen. Vaihtelevan mäkimaan haarautuneet viljelysalat ovat muuttuneet laajoiksi, tasaisiksi lakeuksiksi. Vasta jokilaaksojen välissä on metsämaita. Virtausolosuhteet ovat huonot ja ovat johtaneet turva-alueiden ja soiden syntyyn, joihin viljelmät on aikojen kuluessa raivattu. Siellä eivät seinät lahoa ja katot romahtele. Olen vakuuttunut, että se maailma on Juhani Palmulle ollut voimia antava, mieltä tasoittava lähde taiteelliseen löytämiseen. On tietenkin järkevää, että me Pohjanmaata nosta Juhani Palmun elämäntyön ainoaksi maisemaksi. Hänen työllään on kansallisia ja kansainvälisiä ulottuvuuksia moneen suuntaan, syvyyttä, laajuutta ja laatua. Niistä ei tällä kertaa enempää. Totean vain lyhyesti, hän on elämäntyöllään kunniatohtorin arvon varmasti ansainnut. Promotion valmisteluyhteydessä olen havainnut, että sadat, ellei tuhannet ihmiset ovat kanssani samaa mieltä. Eri kulttuurit kehittävät omaleimaiset ja tunnusomaiset taidetyylinsä. Euroopassa kreikkalaisella kulttuurilla on ollut suuri merkitys. Siinä katsottiin, että kauneus muodostui osien harmoniasta ja ykseydestä. Ykseydestä moninaisuudessa. Siinä keskeisiä osatekijöitä olivat järjestys, symmetria ja määräytyneisyys. Kaikki kaunis on osallisena ikuisen kauneuden ideasta. Viehättävät kohteet ovat kauniita itsessään. Keskiajalla tärkeintä ei ollut taiteen esittävyys, vaan sen hengellinen ylentävyys. Taiteen ja sen tekijöiden, käsityöläisten taidot tulivat Jumalalta saatuina lahjoina neljän valon kautta. Nämä olivat mekaanisten taitojen valo, joka tuo esille ihmisten tekemien esineiden maailman. Aistihavainnon valo, joka tuo esille luonnollisten muotojen maailman. Filosofian valo, joka tuo esille älyllisten totuuksien maailman. Sekä jumalallisen viisauden valo, joka tuo esille pelastavan totuuden maailman. Muutos ja kehitys on taiteessa 1400-luvun jälkipuoliskolta lähtien ymmärretty vilpiksi tai ellei jopa petokseksi vanhaa kohtaan, kunnes muutoksen arvo on ymmärretty. Kahden peruspyrkimyksen, jo olemassa olevan vaalimisen, muutosvastarinnan sekä uuteen uskaltamisen tasapainottamisesta on kysymys kaikessa inhimillisessä toiminnassa.
niin valtiollisessa ja yhteiskunnallisessa uudistamistyössä kuin tieteessä ja taiteessa. Taide, käsityötaito ja tekniikka ovat olleet toisistaan erotettavissa omassa ajattelussamme 1500-luvulta lähtien. Tuolloin maalarit ja kuvanveistäjät omaksuivat savenvalajia, metallintyöstäjiä, koruompelijoita, kutoijia, huonekalujen valmistajia ja muita koristetaiteen edustajia korkeamman aseman. Haluan kysyä teiltä, arvoisa juhlaväki, eikö taidetta voitaisi jälleen kerran tarkastella mahdollisimman monen taiteen alan, myös niiden historiallisen kehityskulun näkökulmasta? Se saattaisi olla paljon palkitsevampaa kuin esimerkiksi pelkän kuvataiteen olemuksen määrittelyn yrittäminen. Helposti väitetään, että Euroopassa vasta 1800-luvun kuvataiteilijat tavoittivat luonnon katoavat vaikutelmat, vaikka tosiasiassa maisemamaalauksen kehitys alkoi jo 1400-luvulla. Silloin maisemataustat saivat yhä tärkeämmän sijaan teoksen sommittelussa. Myös henkilö ja maisema sulautettiin yhtenäiseen ja tiiviiseen tunnelmaan. Uuden ajan alussa taiteilijat kehittivät rohkeasti luonnontutkimusta ja sen tulkintaa. Ilman ja valon käyttö ja tuntu tuli voimakkaasti esiin merkillisissä mielikuvitusluomuksissa. Alankomaissa kehittyikin vähitellen vuosisadan kuluessa suuntaus, joka oli äärimmäisen huoliteltu ja perustui terävään luontohavaintoon, ilman ja valon hienoimpien vivahteiden tutkimiseen ja yksinkertaistettuun pehmeän maalaukselliseen kokonaisvaikutukseen. Värien käytössä pyrittiin hienostuneeseen valoerimaalaukseen, yhtenäiseen harmaan, ruskean ja kellanharmaan sävytykseen. Vähitellen taide ei kertonut enää historian ja uskonnon suurista tapahtumista, vaan kuvasi sitä, mitä ihmiset näkevät, miten muuttavat yleväksi arkipäivän. Seuraavina vuosisatoina alkoivat juhlia asetelmat, sisäkuvat, muotokuvat, katunäkymät ja maalaismaisemat. Luontokuvauksiin löytyi jopa elämän iloa, raikasta ja rohkeaa siveltimen käyttöä, huumoria. Minkä tahansa ihmiskäden tuotteen valmistamisessa tarvitaan sekä käsivoiman muokkaamista ja siihen liittyvää osaamista ja teknistä tietoa. Kaikissa käyttöesineissä ja rakennuksissa vallitsee jännite tavoitteiden ja toteutuskeinojen, tekijän mielikuvan ja sen ilmaisemiseen käytännössä tarvittavan taidon ja tekniikan välillä. Maalaamisen, veistämisen ja rakentamisen menetelmät eivät tee toisiaan tarpeettomaksi uusien teknisten mahdollisuuksien avautuessa. Parhaiten tämä näkyy tai näkyy aiemmin, kuten täällä arvokkaalla ritarihuoneella, arkkitehtuurissa, rakenteellisten ratkaisujen, tyylikehityksen ja käytännöllisten ja esteettisten tekijöiden vuorovaikutuksena. Parhaimmillaan taidemuodot nousevat inhimillisen tunteen luontaisten ilmaisukeinojen pohjalta. Vieläpä saa kukin taiteen erikoisluone, sen avut niin kuin rajoituksetkin, luonnollisen selityksensä vastaavan tunteen erikoisluonteesta, sen avuista ja rajoituksista. Juhani Palmu sanoi minulle vuosia sitten, että maalatessa on uskallettava kuunnella tunteita ja oltava valmis kohtaamaan tiedostamattoman varjo- ja valopuolet. Hänen töistään näkeekin, että hän on etsinyt erilaisia keinoja tiedostamattomasta ja herätellyt omaa tiedostamatontaan maalaamisen yhteydessä. Uskon, että tiedostamatonta voi stimuloida ja näin taiteiden ilmiöt käyvät järjellisesti ymmärrettäviksi. Asioihin tulee syvyyttä. Juhani Palmun kuvaama vanha talonpoikainen kulttuurimaisema
eri vuoden aikojen rytmiä hyväksi käyttäen alkaa elää. Siinä luonto ja ihmisen työt ovat kauniissa tasapainossa, jossa on tilaa tasangon sinisen hetken heleydelle, taiturimaiselle lumen kuvaukselle, yksinäiselle ladolle niitylle, vanhalle puulle tien poskessa, pensaille metsän rinnassa ja kukille pellon pientareilla. Meidän jokaisen kannattaa taiteilijoiden tavoin harjautua näkemään luonnon ja maisemien ja rakennetun kulttuurin ominaisuuksia, etenemään kohti todellisuuden ja mielikuvituksen liittoa, joka antaa ajatuksillemme ja elämällemme sisältöä. Juhani Palmu pitää koulutuksen merkitystä myös taiteilijalle tärkeänä. Eräässä 20 vuotta sitten julkaisemassa artikkelissa hän toteaa: "En tunne ketään pitkälle päässyttä taiteilijaa, jolla ei olisi ollut erittäin hyvää koulutusta takana. Hän olisi mielellään nuoruudessaan hakeutunut yliopistolliseen koulutukseen, jos se vain olisi ollut mahdollista." Sen vahvistaa tarina mainitsemastani artikkelista. Olin professori Erkki Alakönnin kanssa vuonna 1982 maalaamassa Nivalan körttejä. Olin kateellinen hänelle, kun hän sanoi, että pääsi Ilmajoelta Vaasaan ja sitten yliopistoon, ja se oli, siis Alakönnin mukaan, niin ihana maailma, että vaikka muuta ei olisi tarvinnut elämässä tehdä kuin opiskella ja saada lisätietoa. Tosin hänen isänsä sitten kirjoitti Vaasaan, että hän oli kuullut, että sä juokset siellä ämmien perässä fiulikainalossa. Tämä oli huumoriosuus tästä. Taide nähdään nykyisin erityisenä todellisuuden hahmottamisen ja tietämisen tapana, jonka merkitys voidaan rinnastaa tieteessä tapahtuvaan perustutkimukseen. Kulttuurialojen taloudellinen merkitys on kasvamassa kansainvälisesti. Taide ja kulttuuri ovat entistä tärkeämpiä tulevaisuuden rakentamisessa. Valitettavasti tilanne Suomen taideopetuksen kentällä on mutkikas. Ateneumimme saatiin 1880-luvulla koottua yhteen kuvataiteiden ja soveltavien taiteiden taideteollisuuden korkein opetus. Kuvataiteiden taso nousi nopeasti, myös taideteollisuus alkoi saavuttaa kansainvälisen tason. Muistamme kaikki nämä designin voitot Milanossa ja muualla 1900-luvulla. Äskettäin toimintansa aloittaneessa taideyliopistossa olisi voitu saavuttaa taiteiden moninaisuuden riippumaton ykseys sijoittamalla sinne korkeimman taideteollisuuden tutkimus ja opetus. Näin olisi varmistettu, että myös taideopiskelijat saavat mahdollisimman erilaisia vaikutteita ja tulevat osaksi monipuolista taidemaailmaa jo opiskeluaikanaan. Kulttuuri- ja taideelämäämme perehtyneet ovat kyllä aina ymmärtäneet, että taide on jotakin paljon muuta kuin pelkästään ykseyttä ja yhteyttä kauppatieteisiin ja tekniikkaan, niitä mitenkään väheksymättä tai hallinnollista opetuksen raportointia oikeassa muodossa, tai pirstoutuneita koulutusohjelmia, jossa opetus on pilkottu pieniin osiin ja jokaiselle opiskelijalle on oma laatikkonsa ja koulutusputkensa. Mielestäni korkeimman taideteollisen tutkimus ja opetus pitäisi siirtää Aalto-yliopistosta uuteen taideyliopistoon, jossa taidekoulutus ja opiskelijat voisivat elää ja kehittyä vapaassa tilassa. Suomessa olisi muutoinkin vihdoinkin alettava ymmärtää, että Suomen autonomiset yliopistot ja syntymässä olevat uudet kansainvälisissä verkoissa toimivat uusinta tietotekniikkaa hyväksi käyttävät oppilaitokset, siis korkeinta tiedettä, taidetta tekevät ja niihin perustuva opetusta antava,
antavat, ovat opiskelijoita varten. Eivätkä entistä useammin työttömyyteen johtavien koulutusputkien hallinnointi- ja rahoittamista varten. Tässä ehkä sallitaan se toinen osuus, huumoriosuus. Tämä on joskus miettinyt, että yliopistolaitoksesta puuttuu valitustieteen professori. Vielä muut meillä tieteenalat onkin jo, ja mä voisin itsekin hakea sitä, jos jatkaa vielä tällä linjalla. Lönnrot yliopisto ei tule jatkossa paljon enää valittelee, vaan tekee töitä. Also the concept of art is broadening in this international frame of reference. In the future, the artist is not loner who just makes a work of art. He or she is connected to international networks where new meanings are produced. Nowadays, the art world is pluralistic. He or she had to seek actively connections to other producers of meaning, designers, filmmakers, journalists, game makers, etc. Context is not a fixed or passive entity, but can be deployed actively to inform a work of art by a certain narrative. Some artists construct an own frame or a scope of interpretation around their work. Especially in this time of fragmentation and new media, there are chances to develop this self-viewing position. I confess that this is the optimistic version of